Joo, pitää aina tuulettaa, että on iso talo, että pitää olla kunnossa. Ei auki tuota, että on nyt takapukka. Vielä on tuota... Tähän tullu niinku majoitustilaa lisää. Täällä yksi kaveri oli yötä tuossa, niin pikapontta sinne. Kaikki on vielä hyvin, ikkunat on kiinni. Aina katonpa, ei mitään niinku putkistuvuotoja eikä mitään, pitää kahtoa aina. Arva se aamu, kiitos. Juone. Lyhyselmä ja noin 6 viikon välein huoltokauppoja ja täällä on koulun vanhaa tavaraa ja aina tulee uutta kaiken näköistä. Täällä on vanhoja opetustauluja, Eurooppa-Suomi-karttoja, vanhaa tavaraa, käytettyä työvaatetta, kirpputorin vaatetta. Vanhoja, siinä on ihan rokokoon pöytää ja siinä on 30-luvun opettajan pöytä, kaiken näköistä, että tässä pitää huutokautta ja karaokeilta, mulla on omat karaokeveikki. Nää mä en aikaan tarkistamassa kaikki, ettei oo mitään. Kun teillä on jokaisessa huonossa vesipisteet luokassa, niin kannattaa, tässä on 2, niin tarkistua aina, että ei oo vuotuja. Sitten vielä meillä täällä entiset tyttöjen ja poikien vessat, kun on yleisö ja majoittien käytössä, niin nää pitää joka päivä kahta vessan välit, sitten ei vuotoja on siisti, että ihmiset ja asiakkaat voi käydä siinä. Sitten vähän sellainen yleisilmäys, että jotakin on, niin vaihdella sitten. Tämä on tämä majatalon pääovi ja tästä ruvetaan kulkemaan, niin kuin tästä asiakkaat kulkee. Ja tanssia ja karaokeiltoja ja vaikka mitä täällä järjestetään. Majoituspalvelu on, kun sopii useita 10 yö. No, katsotaan tämä rilli ensin. Tämä samaan taloon. Vähän tässä oli tämmöinen avoveranta, niin tehtiin 2 miehen puolitalakkoilla tää ihan osa lahjoituksena osan korjukisuprin kautta edullisesti, niin tähän tehtiin tämmönen grillipaikka. Kesät on auki tämä grillikahvi. Täällä on semmoinen muurinpohjalettu, grillimakkaraa, hamburilaisia ja kaiken näköistä pientä kahvia. Meillähän kahvi on läpi vuoden se vakiotuote, että eurolasapikahvi. Tämä automaatti ei vielä nyt pellaa, mutta kun tuot näytön, niin sitten sopi läpi vuoden tuosta autosta eteenpäin. Ja tässä on niin yksiö ja kaksiö asunto, voimistelusali, iso etene ja puutyöluo, jossa mulla on galleria. Ja mennäänpä tästä sisälle. Ja tämän käyn joka päivä kahtomassa, koska tämä on niin vanha rakennus, että ei ole mitään yllätyksiä. Että todella tyytyväinen, että tässä on niinku tää vanha ajan romantiikkaa ja tässä on tosiaan alakerrassa kaksio, vähän vilkastaan siihen, yläkerrassa ei ole avainta mukana, on yksiö. 65-neliöinen kaksio ja vuokrataan tätä ja tässä on 2 isoa huonetta ja helkkari iso keittiö. Nyt on näitä vuokrataan joko viikkovuokraa, vuokrataan vakituiseen asumiseen. Että nyt on nämä järjestelyt viimeisiin sillauksiin ollaan vailla. Että tämä läpihiisi talo, että oikein hyvässä kunnossa. Ja tuolla alhaalla on sitten suihkujuttu ja pesukoneet. Että tähän ei ole ylös tehty suihkuja. Sitten siirrytään tähän välihuoneeseen. Tässä on ollut joku, mikä ei ollut opettajien taukotupa, niin tässä voi uhrattaa jollekin huonettaa sitten ihan vuokraukseen, että tässä on oma vessa tehty tähän. Ja tää on tämmönen idylliikko, että tässä on vanhat sortavalan aikuiset kaapit ja pöydät, ne on sortavalassa tehty. Että tämä on todella, tähän tullua asukas on ihan varma talven mennessä. Vanhan koulun pää edes aulaan, jossa on, on juoma koululaisille, että normaali on sitten tuommoinen tehtiin jälkeen käteen tuommoinen, jossa on maalipensin ja putsata, niin laitan kaikki kuntoon ja sitten tehtiin tuo lämminvesipoilerin juttu. Ja tämä on iso eteinen, tässä on niin koulun luokkien eteinen ollut silloin. Tässä on
heti täällä koulun poimittelussa oli, jossa oli nyt 5 viikkoa taimaalaiset marjanpoimijat yötä. Ja sitten niitä jäljiltä on, että tähän laitetaan yöpymispaikkoja 30 per henki, niin tähän laitetaan joku 50 sänkyä. Että matkalaiset pääsee edullisesti ja nämä omatoimimatkailijat ja pyöräilijät ja moottorijat, kyllä tämä vaan, kuka vaan. Ja jos joku haluaa, niin vuokraa vaikka asunnoksi koko tämä. Tämä on tämmöinen legendaari, että näitä ei pureta mitään pois. Puut jääpi ja nuo kaikki jääpi. Mitä ei oteta pois. Tämä on entinen veistoluokka ja tästä minä teen puolet niin kuin galleriaksi. Niin kuin näette, tässä on, minä olen taidetta myynyt yli 40 vuotta. Sitten mulla on vähän antiikki, tuossa antiikki yksi nojatuli on ja tullut antiikkitavaraa, ei ole vielä kaikkia tultu tuohon. Ja galleriaa haluan pitää sinne asti, kun minä pysyn pitämään. Mulla on karttoja, noita 30 eurooppia, Suomen karttoja, vanhoja koulutieteitä. Ja sitten täällä toisella puolella, jossa mulla on 2 höyräpenkkiä ja kaiken maailman tavaroja, maalia, vaikka mitä, että tässä tehdään remonttia aina. Tietä haattaa puutavaraa ja sitten pulpettia on myynyt, mutta muuta tavaraa me en myy. Ja tässä me rupeen talvella tekemään noita, kun on runoilija, niin noita puusta noita runolla kolmilla puolta, niin runotekstiä ja tuonne metsään tulee pieni runopolku lyhyt ja sitten vähän sinne sun tänne runoja, että tuohonkin gallerian puolelle laitan niitä ja niitä tullaan myyntikin semmosia pientä korvausta vasta, että tässä on tommonen askartelu ja puuhuone, että on tosi tyytyväinen, että tehtiin vähän tuonne väliseinä tuo, että tässä nyt on talvella pitää olla jotain tekemistä, niin tässä mulla on sitten, saan tätä taidetta tehdä. Ja jatkossa ehkä savitöitä rupeaa tekemään. Tosiaan tässä on gallerian pääovi, josta mennään galleriaan ja veistoluokkaan. Että galleria aina kun on paikalla, niin on, voi tulla ihailemaan. Ja jos haluaa joku ostaakin, niin tervetuloa ostamaan. Ja nyt lähdetään katsomaan saunarakennusta ja sitten näitä jalkapallo- ja jääkiekko entistä kenttää. Että siihen tullut karavaanialue on perustettu jo ja rekkojen parkkipaikka. Ja sitten mulla on tuossa autotallin aittarakennuksessa myös 325 euro yöpaikka kevästä aikaisin syksyyn myöhään, niin se aitto ja 1-2 hengen aitto, missä sopii nukkumaan. Ja telttapaikka jo on mulla vanhan koulun takana. Ja tuossa on grillipaikka. Ja tuolla on toinen ja sitten päägrilli on tuolla, niin kuin katoimme. Ja tähänkin sopii telttoja tehdä laittaa ja tähän tulee vaunupaikki ja sähkötoloppi ja tuolla on jo muutama. Ja rekkoja tähän. Rekkavirma oli kiinnostunut, katsotaan ketä tulee. Ja mennäänpä katsotaan ensin se yksi huone tuosta. Tämä on todellakin aika erikoinen. Vähän katso tänne. Kato, ei näitä muutettu miksikään, tuohon vaan pannut. Tämä oli tämmöisenä. Tehtiin erikoisia virityksiä, tyylikästä vai mitään. Ja ei muuteta mitään. Seuraava katsotaan sama juttu. Ja sitten vielä ihan yksi erikoisuus, jota ei ole kellään maailmassa kuin minulla. Kun tästä mennään, olen täältä pois, niin me ei näytä. Siellä on sama juttu. Tätähän on joutu viksaamaan, mutta tämä on ihan nätti. Ja tällaisia. Mutta erikoisuus on minun idea. Tehdään mitä tavaraa heitä hukkaan. Vanhoista Järvisen suksista tehtiin ikkunakoriste pokat. Ei varmasti ole kellään maailmassa. Sitten mennään saunalle. Tehtiin tämmönen viritys tähän. Meillä on tämmönen lehteri tässä, jossa voi elpyä. Sitten meillä on tuommoinen poreallas. Samanin pore allas ja samanin vesivaraja tuolla ulkona ja tässä on minun toivomuksessa tehtiin tällainen taide. Tehtiin tuommoista 1000 litran entistä
säiliöstä suihku, johon lasketaan kylmä vesi ja maalattu osa ja mustaksi, mitä vielä kokonaan, niin aurinko lämmittää kesäsuihku, 1000 litran kesäsuihku. Tässä taikku marjan poimijat kävi vaan kylmän pillisti hana auki ja suihkussa ja sitten sopi kylmän vedenkin tuonne saunaan. Ja että on parassa lämmitä lämmin. Niin näitä on Virossa paljon ja Venäjä. Tämä on tämmöinen legenda, tämä on Karjalan ensimmäinen ulkosuihku Suomessa. Karjalassa. Ja olen ylpeä siitä. Tämä on oma juttu. Tämä on samaani erikoisuus täällä. Ja sitten tähän tulee uima-allas myöhemmin, pieni pyöreä allas tähän. Rinnakkain nämä, kun jääkiekkokaukalo oli tässä, niin ne pukeutuvat ja vaihtuvat luistimmin. Niin me pantiin tälle ja marjanpoimijat putsas marjaa sateella. Ja tähän tässä on niin nuo lomalaiset, nuo tuohon laitetaan vielä peltikatto tuohon väliin. Niin tässä sovat oleskelee ja tähän pannaan varmaan grilli vielä kanssa. Että on semmoinen oleskelutila. Tähän noin 80 rekkaa mahtui, sitten karavaanipaikkoja kymmeniä. Ja telttapaikkoja, että mulla on tässä yli 2 hehtaaria maata. Ja tuonne rantaan, puron rantaan tulee nyt yksi laavu tänä syksynä ja ehkä ensi keväänä 2, jos ottaa olla, tulee vielä rantasauna, tarpeetkin on. Mut katsotaan, keritäänkö tehdä. Runo polku tulee tuonne vanhan koulun taakse. No, tässä on entinen jätekatos, ei ole kovin vanha, niin otti uusi jo käyttöön. Tehtiin tästä rillin katos ja tehtiin vähän omalla systeemillä, tämmönen pystypari rillin katos satteella, niin kaveri teki tähän tämmösen erikoisuuden ja tää on tämmöntä samanikulttuuria, että täällä pystyy seurustelemaan ja rillaamaan ja istumaan iltaan ja tässä on hämärävalo kytkinkin, että ei tarvitse pimmeessä pelätä ketään ja tää on todella hyvä. Olen todella tyytyväinen. Tämä on hyvä iltu erilaisessa tapahtumassa istuu iltaan täällä. Tänne sopii vapaasti, kun maksaa pienen korvaukseni tämän talon ympärille ja tulee tien toiselle puolelle on kaistalle, niin saa jopa tuonne puron vartteen raivaa yhden teltapaikan ainakin, että saavat ihmiset olla siellä, missä ne haluaa yötä. Kaikkia pitää olla tarjolla, että saa niinku, ei tässä ole mitään bisnestä tehdä, mä oon taiteilija, niin vaikka saan kulut peitä. Mikä se sai niinku ostamaan tämmösen vanahan koulun tältä Juuan syrjäkylältä? No sanotaan, että me aina halunnut joku vanhan navetan tai vanhan rakennuksen, voisi siinä tehdä niin kuin taidetta, kirjoittaa ja vähän savitaa puutöitä ja lähinnä kirjoittaa ja sitten niin kuin oleskella omassa rauhassa. Tämä on minun elämäni ensimmäinen ensiasunto. Sattuu vähän leikkaa neliötä, mutta se on tyytyväinen. Että se haave on ollut aina. Eikö tässä ole aika isot kulut tulee tämmöisestä? On kuitenkin isot rakennukset lämmitettävänä ja kyllä, sanotaan, että talvikuukausina niin näihin kulut on siinä 1500-2000 kuukaudessa. Kesällä about 500-800 kuukaudessa. Joo, ja tällä niin kun, pienellä bisneksellä pitäisi pystyä kattamaan ne. Joo, koska menot. Ei eläke yksinään riitä tähän talviaikaan missään nimessä. Ja tästä syyväkkiä. Ja ostaa itse rytkyt päälle sen itselle, että ei se silleen pakko jotakin keksiä. Tässä nyt on monenlaista ajatusta niin kuin ollut, tätä karavaani ja rekkaparkki ja galleria ja kesägrilli ja sitten yöpymispaikkoja. Parille kymmenelle hengelle pystyn tarjoamaan yöt ja kesällä vähän enemmän ja telttapaikat. Sitten on tarkoitus pikkujouluja pitää, koulutustilaisuuksia vuokrata firmoille. Sitten omia, nyt on kylä sanonkorjujuhlat ihan itse järjestäni 22. päivä lauantaina syyskuuta. Ja sitten tarkoitus pitää joskus ehkä laskijärjeä ja sitten kerran kuussa karaoke ja vaikka 6 viikon välein tanssit ja kaikkea mahdollista. Ja jouluksi minä tuossa äsken, kun sinä tuossa kuvailit, niin iski idea, että otan jouluksi yksinäisiä ihmisiä tänne joulupaketin. Ja kaikkea mitä pystyy sitten sanottaa, että huutokauppoja pidetään noin 6 viikon välein. Ja tää on auki No silloin kun mä oon paikalla, niin päivisin on koko ajan auki. Sitten grilli on viikonloppuisin erikseen auki, se on päivälläkin, mutta viikonloppuisin on perjantaina ja lauantaina kello 18 aamu 3.
Kesällä oli keskiviikosta lähtien. Joo. Eli tota, sinä olet niin kuin runnoilija, mutta mikä on niin kuin sinun tausta tähän? Että mikä on, oletko sinä niin kuin uraan tehnyt jollain alalla? No minä olen ensin olin lastenkodissa yli 20 vuotta ohjaajana opistoasteella. Sitten olin melkein 10 vuotta alkoholistien palvelukodin johtaja ja entisten alkoholistien. Ja siellähän joutui tekemään yövuoroa, minäkin tein kummo, vaikka oli esimies, kun pieni paikka, niin aamupalat ja noin. Ja minä olen kiinnostunut aina ihmisten palveleminen ja sitten jotenkin vaan tykästyn tähän paikkaan. Ja en ole päinpäkkä katunut ja aina halunnut joku tällaisen paikan. Niin se on niinku jotta pitää, kun on karjalainen ja touhuma, niin mulla on just sopiva, kun meidän ruumiillista työtä saa tehdä, niin tämä on sopiva homma mulle. Ja niin kun siinä elämä, se tapaa erilaisia ihmisiä ja pystyy sitten kirjoittamaan. Minä kirjoitan tekstin 2-3 minuuttia aina. Niin, eli tämä on sulle semmoinen eläkepäivien niin kuin puuhajuttu ja semmoinen haave. Eläkepäivien, niin kun saan nauttia eläkkeestä ja elämistä ja saan tehdä sitä, mitä haluan. Lääkäri kirjoittanut sairaalle, niin sanotaan, Martti, tee mitä haluat tai ikinä tee sellaisia töitä, mikä sinun on rajoittava. Nauti elämästä, ota kaikki irti, mitä saat. Se sanoo, että töitä ei saa tehdä eikä mieltä pahoittaa, niin minä teen vain semmoista, mikä ei mieltä pahoittaa. Mistä tullut tämä Karjalan shamaani taiteilijan nimi, mistä se on niin kuin lähtösi? Niin, minun nimihän on taiteilijan Karjalan shamaani Martin Staffan ja minun iso isä oli Sortavalassa Sontaffan Seppä. Ja sen poikaa menivät kastamaan Sortavalassa, niin papillehan viettiin viljat, viinat, lihat, kalat. Niin se oli ilmeisesti alkoholivaikutuksen alas, niin se kirjoitti Matti Staffan, tuli Matti Tahvanainen. Siitä lähtee Tahvanaiset, sattumalta on sukuseuran puheenjohtajakin. Niin tämä elämäperustu samanismia on, ei ole uskonut, vaan se on niinku luonnon ehdolla eletään, että ei turmella luontoa. Otan kalan sen, minkä syön, ja talveksi varastoon, minkä syön. Lihaa, jos en metsästä enää, mutta sitten marjat ja sienet ja kaikki, mitä luonnosta saa, niin kerään. Ja kerään sen, minkä minä tarvin. Ja tietenkin, jos kavereille jaksaa kerätä, niin antaa niillekin. Että. Ja sitten pitää luonnon siistinä ja ei niin kuin heittele roskia, eikä niin kuin kauhistuttaa nuo leväyspaikat ja tienvarret, kun on täynnä. Se on sotkuva, että ihmiset ei ajattele, että mitä on tulevaisuus. Eli luonnon ehdolla elämistä ja sitten luonnon kanssa elät sopusoinnussa. Tavallaan niin kuin, että kun ihmiset keskeltä ei tule riitaa, vaan elää sen kanssa. Ja luonnolla on isompi voima kuin ihmisillä. Joo, oliko näin, kun tästä Karjalasta, niin sinä et ole kuitenkaan asunut tuolla Karjalan puolella, vaan sinun vanhemmatko? Ei, kun iso isä. Okei, eli se lähtöi niin, niin kaukaa. 1800-luvulla. Joo. John Taffani, muuttanut Kuopiosta 40. Joo. Seppä on. Mutta sulle on niin kuin tuo vanha Karjala tärkeä. Mulla on niin kuin minulla on tämä avattu Karjala kirja, niin on vain yksi Karjala. Venäjän ja nykyinen Suomen Karjala on yksi Karjala. Semmoinen kirja. Meillä on 7 kirjaa tehnyt. Ja yksi on niistä saunakirja, yksi on kokoelma. Ja nyt on 8 tulossa rakkausteemalla. Sanotaan keväsemmänsä julkaista. Ja kirjoittaminen on mulle helppoa, vaikka mulla on kansakoulussa ollut eka, toka ja kolmulla kirjoituksesta ehot, niin minä minuutista 3 tekstin kirjoitan. Ja minä olen hää- ja syntymäpäivärunoja enemmän kuin syntymäpäivärunoja, niistä enemmän yli 700 tilaustyötä tehnyt. Ja en koko ajan niitä pietä korvasta vasten. Ja niitä on minusta, kuuntelee asiakkaan tai kun se tilaa, että minkälainen henkilö on, mitä sä harrastat ja mitä ominaisuus, niin sitten minä kirjoitan ja laitan sähköpostilla. Ja tämä koputtaa yhtä runoa ja tullut takaisin. Osa on kehystynyt taulussa ja osa on käynyt esitymässäkin sillä. Se on semmoinen harrastus. Ja runoilu on harrastus ja sillä unohtaa kaiken muu. Tämä on mun semmoinen haarukka. Mulla on semmoinen oma paikka. Sama kuin tuolla kellarissa on taiteilija oma huone, yksityisprivaatti huone. Se on kauhean sekaisin, mutta minä käyn sillä sikarilla. Mutta mennään tuonne alakerttaan. Käydään vielä alakerttaan. Kellarikerrokseen, jossa on tämä lämmitysjärjestelmä tällä hetkellä öljyllä, puulla muutetaan ja täällä on saunatila ja pesutilat ja kuivausuoneet ja pyykkihuoneet. Ja erilaisia varastoa. Katsotaan tämä sauna. Tämä on silloin 13 vuotta sitten peruskorjattu.
tai tässä ei ole ollut tehty ehtysauma tähän. Tässä on kaikilla höysteillä on sauna, sähkösauna, suihkunneen, kaikki ne, että ihan tyytyväinen tähän ratkaisuun. Tässä on tämmöinen pukuhuone, sitten täällä omat vessat, ihan kaikilla höysteillä, niin kuin näkyy, että viimeisempänä ajanmukaiset tilat. Täällä on sitten asiakkaiden kanssa kiva ja naisystävän kanssa kiva käydä saunomassa talvella ja ei tarvitse tuota. Ja sitten mennään tänne eteenpäin, katsotaan tuota, tästä niin. Seurakunta, täällä on vaatteita kuivassa käytävällä, että sitten tässä on ihan kuivaa suone tehty ajanmukainen. Ja sitten tuossa käännyttään tänne, niin täällä nähdään tämä ydin, josta minä saan tuota samani vettä, eli mulla on oma porakaivo tässä, porakaivopumput ja säiliöt, ja ruvetaan samani vettä valmistamaan pikkuhiljaa ja omalla etiketillä. Ja tässä on tuota niin pyykinpesuhuone, eli kaikilla herkuilla, niin kuin on käytössä nytkin, on tämä kone tyhjentä, pani aamulla koneen, saa pestä pyykkiä, ja sitten mennään eteenpäin. Tuossa on vain tämmöinen varastohuone. Sitten tulee perässä mennä pannuhuoneeseen. Nyt tullaan tähän ydinjuttuun, millä lämpö pellaa, eli keskuslämmityskattilahuone. Eli tällä hetkellä toimii öljyllä ja lämpöpumpuilla, mutta tähän viereen asennetaan kuukkaamme sisään puukattila ja sitten lämmitetään puulla, varsinkin sitten vain varalla sitten. Ja sitten tässä mennään perästä. Tässä on tuota entinen halakovarasto. Ja tänne sopii lähemmät 30 mottia. Tuossa on 10 000 öljysäiliö. Ja tuota, tässä on hyvät tilat. Eli vaikka tanssit pitäisi, niin kunnon tilat. Minun yksityisprivaatti, että minä käyn täällä talviaikaa sikarilla. Ja vähän näkyy sille, minkälainen taittelija. Ei nyt on vaan vähän sekaisin, mutta se kuuluu asiaan. Tälle meidän vain harvat ja valitut pääsee tähän. Tähän on sisusta vaina vielä, että me sisustan tämä ihan omalla systeemillä. Tullaan hyllyjä ja vähän kirjallisuutta ja kaikkea. Ja täällä vähän ruvetaan jossain vaiheessa kotiviiniä valmistamaan. Niin tämmönen. Tänne ei pääse kuin harvat ja valitut tähän huoneeseen. Vaan henki ystävä. Ne ihastu tähän paikkaan, että tämä on minun. Että tämmönen juttu. Tässäpä tämä oli tämä. Tämä on tämä huoltopuolen huono ja sitten pitää olla taiteellinen semmoinen hengäyshuone. Tuolla me joskus otan tilsatkin vielä. Ja lähdetäänpä yläkertaan sitten. Nämä on vaan varastohuone. Tämä on niin kuin kaikille asiakkaille ja vieraille niin tietokonehuone. Tämä on tämmöinen oleskelukäytävä ja tässä laitetaan vielä pöytiin ja tuoliin. Tässä on tietokone kaikkien vappassa käytössä. Tässä on 24 lankaliittymää plus langattomia, kuinka paljon vaan. Mulla on 500 megan yhteys, valokuituyhteys on tähän taulun liittymä, joka tuli kaupassa mukaan. Ja sitten tässä on taiteilijan tämä esittely. Tässä on niinku minun esikoiskirja, tämä Rappunen kerralla ja siitä eteenpäin kirjaa. Kaikkia ei ole, kun osa on myyty loppuun. Tämä on minun esikoiskirja. 5000 kappaletta, minun Suomen kädessä oma, kun on kustantena. Minun on kaverin kanssa tuo pieni kustantama. Joo, minä olen tosiaan 7 runokirjaa julkaissut ja 8 julkaistaan tässä vuoden sisään. Ja tuota, tässä on minun esikoista Rappunen kerralla, joka on todellakin ollut myyntimenestys, mutta ei näillä koskaan saa kuin omansa pois, että näitä ei rahasta kirjoiteta. Siellä on syvyistä sopuvasta tulleen teksti. Ja tässä on minun Karjalla, kun on Karjalan samani, niin avattu Karjala tarkoittaa sitä, että on vain yksi Karjala, Suomen ja Venäjän Karjala. Rajalla ei ole mitään merkitystä. Avattusta Karjalasta tämmöinen runo kuin maailmani.
Minun matkaani mahtuu maljoja, ystävyyden merkkejä. Minun pääni tarvitsee erämaata, paras terapeutti. Minun luovuuteni lähde on koko elämäni kirjo. Minun rauhani halajaa maailman rauhaa. Minun sieluni etsii majaa taivaasta. Sitten tästä Karila-kirjasta tämmöinen aforismi. Mahdollisuuksien rajoilla voitot ovat ihan jotain muuta. Nyt kohtalon metsässä ovet aukeavat kerran. Eikö ovet sana? Tässä on sitten, missä me asustelee ja niin kuin minun päättelijä ja työhuone. Ja minä olen tosi todella tyytyväinen tähän, että tämmöinen ratkaisu. Tämä minä olen ehtinyt koko elämäni ja nyt minä saan niin kuin pienen lottovoiton. Minä tässä nukuskelen ja lueskelen ja niin kuin näette, minä en ole mikään pilkunviila, vaan sinne päin on kämppä. Niin en minä sonnassa elä, mutta välillä epäjärjestetty, välillä siinä. Mutta tykkää, tämmöinen elämä on minulle. Yläpihan ykkö on järjestänyt.